Niin, moikka. Mä oon Anni Vaittinen ja oon tuolta Trendihankkeesta Autolasta ry:ltä. Mä olen Niina Jääskeläinen ja samasta hankkeesta ja me ollaan molemmat kokemusohjaajia, eli meillä on lastensuojelusta omakohtaista kokemusta. Moro, mä oon vähän flunssassa, mutta Merja puhuu. Mä oon aika väsynyt, sori. Just kävi sohvalla vetää päikkärit, yritetään tästä jollekin. Rudolf Väliaho, Rudiksi voi kutsua, jos joku haluaa silleen lyhyempää nimeä. Sylvesterin näkytisääntö asunnoista. Ihan vaasukas, mutta myös kokemassa ja tuntia. Kai se on se hienompi nimi sitten. Lyhyesti kerrotan tästä, mitä tämä meidän veturointi on. Eli tässä on ideana, että tämä on nuorilta nuorille toimintaa. Meidän tässä veturoinnissa mukana toimivat työntekijät, jotka toimii kokemusohjaajina. Kaikilla meillä on lastensuojelusta, sijoituksesta, omakohtaista kokemusta ja suurella osalla on jo sen jälkihuoltokin takana. Ollaan jo vähän sitten vanhempia, mutta kuitenkin vielä aika nuoria. Ja toimitaan STEAn rahalla ja pääkohde meillä on ollut sitten niin kuin se jälkihuoltovaihe, mutta että tässä on huomattu, että esimerkiksi huostaanotto voi olla semmoinen hetki, missä nuori voi tarvita semmoista vertaistuen ja mentorointin yhdistelmätukea. Meiltä ilmeisesti pyydettiin tästä niin kuin, näitä kokemuksia tästä perus- ja erityistason yhteistyöstä tai ehkä siitä toimimattomuudesta. Ehkä meillä on enemmän siitä kokemusta. Tai silloin meidän ajalla, minulla oli jossain vaiheessa joku sellainen käsitys, että meidän pitää kommentoida, mitä täällä on tänään tullut, että voidaan tehdä kyllä kaikkea, jos me ehditään. Mulla on se kokemus, että tuolla lastensuojelun ja psykiatrian välillä on ollut semmoinen jotenkin, että vähän ehkä tappelukin siitä, että kuka on oikeassa siitä, että mikä mua vaivaa. Että jossain palaverissa on ensin joku kertonut, että minun näkemys on tämmöinen, niin sitten toinen alkaa, että ei kun kyllä se on tämmöinen, että tämä diagnoosi ja sitä ja tätä ja tuota. Että sitten ei ole ollenkaan, tai ei ole jäänyt enää siinä vaiheessa oikein tilaa sille, että itse voisi kertoa, että mitkä on ne omat ajatukset, tunnemukset, mielipiteet, että on ollut semmoinen vähän olo, että ei oikein uskalla, että on ollut ehkä vähän semmoinen jyrättykin olo. No mulla on oikeastaan tuota koulun puolelta semmoista tavalla, että ei ole saattu nähdä tavallaan sinne mun tavallaan tilanteen taakse, että tavallaan mä olin se tavallaan syyllistetty ongelmanuori, mä inhoan sitä ongelmanuori sana, kun ongelmasana saa pyyhkiä poissa. Mutta se, että se kaikki vika oli tavallaan musta, vaikka ei saatu katsoa tavallaan sinne taakse, sinne perhetilanteeseen, mitä mä tavallaan itse oirehdin siinä tilanteessa. Ja mulla on myös sellainen kokemus, että sitten ei ole oikein siinä ensimmäisen kerran, kun meidän perhe haki apua. Meitä tavattiin vain yhden kerran ja minusta todettiin, että meillä on iloinen, reipas ja fiksu tyttö. Että meillä ei ole mitään hätää. Mä oon kahden vuoden päästä ollut kiireellisenä lastenpsykiatrialla, että siinä se tilanne pääsi pahenemaan. Ja en tiedä, että olisiko koko lastensuojelua ainakaan niin paljon tarvittu, jos silloin olisi autettu, mutta no, sitten mennään täällä. Että on siinä jotain hyvää ollut. Ja jotain muistiinpanoja tuossa kirjoitin. Väsytti tuossa aikaisemmin, mutta niin mä aloin tulla, kun tulin tänne ja meni väsymys ohi. Ehkä just tuossa puhuttiin tuosta dialogisuudesta, niin tuntui, että ehkä silloin oli niin paljon enemmän semmoinen, että kyllä työntekijät tietää. Että totta kai siellä oli erilaisia työntekijöitä ja kysyttiin mielipiteitä ja kuunneltiin, mutta että aika paljon vähemmän sitä oli silloin, kun tänä päivänä on. Se on hyvä, että on tullut semmoinen ajatus siitä asiakkaan asiantuntijuudesta, että asiakas itsekin tietää jotakin. Saatte ihan estradion teijän, okay. Vaikka tanssia, jos
No niin, älä yllytä teatterinuorta. Haluatko väliin kommentoida? Niin, mitä sulla jäi mieleen? Haluatko kommentoida joko aikaisempia puheenvuoroja vai mitä sulla on sitten noussut mieleen, mitä haluat meille vaikka jakaa? Kun ei rupesi jännittää taas. Ei varmaan. Mitä kelaa? Mä en tehnyt mitään muistilta. Mä vielä on tarkoitettu sillä avoimesta ja rehellistä avasta itse sydämessä. Ja sillä ei käy tehdä tai niinku skriptiä, mitä mä sanon. Joo, mä puhun mikki. Mä puhun mikki, mä puhun mikki, mä yritän, sori. Mä... No niin. Mä olin perhekodissa. Mä olin 13 vuotta siellä. Se oli Hirveensalmella, tosi kaukana täältä. Tosi kaukana, missä mä nykyisin asun, koska mä olin Helsingissä. Mut silleen... Siellä niinku... Mitä oikeesti kelaa, kun mä en nyt pitkäaikaisesti kelaa näitä juttuja. Niin, et miten mä sain, mä sanoin ihan höpöheinää teille jotain randomia. Mä en muista, miten me puhuttiin sunkaan, mutta mä en saa yhtään mitään mieleen. Ehkä tässä on liikaa ihmisiä, me jäänyt ihan sairaan. Ei nyt ihan niitä aiempia, mitä mä tiedän. Mitä sinut on kohdattu eri työntekijöille tai sitten? No... Miten mä jäädyn tälleen? Miten mä jäädyn tälleen? Mä arvaan, mä väsyin, mä oon flunssassa, niin ehkä tää on sitä seuraamassa tietysti. Jos mun vastaa teille, että kysykö saa ehkä helpottaa sua vai saa liikkeelle. Aikin jotain kokemuksia, koska ollaan pitkään sama sosiaalityö. Joo, kyllä, kyllä on. Mitä semmoinen se Leijan tunne on? No siis se oli Helen Dixon, se oli Nurmijärven sosiaalityöntekijä. Se oli semmoinen, niin kuin se välitti oikeasti kunnolla. Että se saattoi tulla niin kuin, ainakin yksi, tai ehkä kaksi kertaa, aina yksi kertaa ainakin vuosi. Että se oli niin kuin, en tiedä, onko ihan joka vuosi, mutta tuli silleen niin meidän kämppää ja katsoi, mitä meillä menee ja juteli perhekodin vanhempien kanssa. Semmoinen, niin kuin, semmoinen koko sen ajan, kun me oltiin perhekodissa. Ja jälkihuoltoikin asti itse asiassa. Että tosi hyvä niin kuin sosiaalityöntekijä, että se niin kuin, jutteli varmaan vanhempien. No siis semmoinen, että se piirre oli hyvä, että kaikki otti toisiin kontaktia, eikä semmoinen, niin kuin, että kaikki olivatkin erillään. Miksi mä osaan selittää? Osaanko sä tarpeeksi selittyä? Kai tää on vähän tälleen, kun niin kuin 6 tuntia takana, junamatka, Helsingissä tänne, sit hirveä univaje ja jotenkin niin kuin flunssa, niin yritäis sit vetää jotain siistiä settiä. Mutta mitenköhän muuta voisin kertoa? No nykyinen tosi hyvä toi rinnekotisäätiö Sylvesteri, silleen positiivis. Silleen, me puhuttiin tänään, me oltiin kahvilassa tuossa, että siitä, että jos niinku nuoret kasvataan, niin sitä ei pitäisi rankasta silleen sen takia, että jos tekee virheitä. Meillä on semmoinen positiivinen ota siihen silleen. Tuli yksi esimerkki tyyliin, mä olin entisessä työpaikassa. Sieltä nousi silleen, en nyt nimiä rupea mainitsemaan, mutta niin kuin, hän on sanonut, että hän oli tullut myös työpaikalle. Se kertoi mulle, että sitten se oli jätetty ruokalla väli, tai se ruokalla oli eristetty, että sille, hän syö yksin ja muut menee La Bambaan, joku tämmöinen niin kuin, luovutuspaikka. Mä oon kokenut vaan samaa sille, että mä olin perkko, se oli vanha-aikainen kasvatus. Vanha-aikainen kasvatus on hyvä siinä mielessä, että se on niin kuin, sä opit käyttäytyä, sä oot silleen viha, miten huvittaa, tiiätsä. Ja sit siinä tavallaan tulee, no kaikki peruselämä opit. Mut sit jos se on liian tiukkaa sille, että kaikki mitä sä teet, niin kuin, että se on niin kuin heti vitsa, tiiätsä tavallaan. Että jos teet jotain väärin, niin sit tulee rangaistus. Ei nyt toki ihan kaikessa, mut silleen niin kuin monissa asioissa voi tulla silleen heti, että kone pois, ei tätä tänään, toi pois, toi pois. Ja, siis se tavallaan tekee semmosen olon, että sut viedään kukaan pois tai sitten se, niinku, se suhde sen ihmisen kai kantaa rangaistus tulee sen, että en muista sanoa, että vihaat sitä, mutta sitten et sä tykkääkään siitä niin paljon siitä tyypistä. Mutta toisaalta niinku, perkko ei ikinä mukava paikka, vaikka olisi kuinka mukava silleen, mutta se joutuminen, niin sä et ole enää vanhempien luona, omia vanhempien, biologisten vanhempien luona, se on kivaa. Mä olin 13 vuotta siellä, mutta mä en ikinä oikein niinku sulattanut sitä ajatusta, että hei, mä oon oikeesti perhekodissa, mä en lähettää niinkään, kun mä oon käynyt sen tietyn jutun läpi. Sitten se piti vaan käydä läpi ja
silleen väliin oli vähän silleen, että no, päästät pois ja tiedätkö. Toki niinku, ei se ollut silleen huono paikka, että ei siellä mitään niinku väärinkäytössä ollut, joko olisi lyönyt tai mitään, ei mitään tällaista. Mutta niinku muuta silleen, no, jos mä kävin kysyä, että nuoret kadulta, ei varmaan halus perkkoa, heti eikö päätyy, omat vanhemmat. Mutta sitten toisaalta mä oon kuullut, mä olin Malmien kartanassa tuommoisessa vertaistukiryhmässä. Siis mä kuulin niitä, jotka oli ollut normikotona omassa kodissa. Paljon kauheampi juttu, niin kuin ihan oikein, siinä on traumoja, jotain eri stressihäiriöitä, vaan mitä kaikkea näitä, niin toi voi olla kaikkea. Mä olin ihan, mitä ihmettä, mun ei ikinä ollut sellaista. Toisaalta mä olin niin kuin onnellinen, että mä oon päätynyt perhkotiin silleen niin kuin loppupelissä, että mä oon säästynyt noilta. Koska omat vanhemmat ei olisi pystynyt ottaamaan suolta, se oli ihan selvä. Sen takia me ei ollut perhkotiin, se oli se seuraavassa syy. Se on vähän niin kuin välttämätön pakko tavallaan, että no, mikä sä voit, mitä sä sillä voit tehdä. Tässä oli aamusta puhetta siitä kokemusasiantuntijoiden mukaan ottamisesta, ja se on totta kai näin kokemusasiantuntijana hyvä juttu. Minäkin haluaisin muistuttaa siitä, että täytyy jotenkin olla mielessä, että mitä se kokemusasiantuntija saa siitä tilaisuudesta. Että pelkkä se, että saa kahvia ja pullaa, niin ei riitä. Lounas on ihan kiva. Sen takia mekin tänne tultiin. No ei. Ja että se luodaan sellainen turvallinen tila ja huomioi jotenkin se, että on meitä, jotka ollaan oltu niin monessa seminaarissa syksyn aikana puhumassa, että ei enää kohta kahdenkään sormet riitä. Mutta sitten on muitakin, joille se ei ole niin luontevaa, että sitten otetaan sillä lailla vastaan, että annetaan tilaa. Ei puhuta hankalilla termeillä, jolla voidaan sulkea ulos se kokemusasiantuntija, nolata se. Että olisi vaikka, tietenkin riippuen tilanteesta, mutta vaikka yksi vastuutyöntekijä, joka huolehtii siitä, että sillä kokemusasiantuntijalla on tilaa ja mahdollisuus sanoa ne mielipiteet ja ajatukset. Just ja se, että tavallaan sitä kokemusasiantuntijaa sitten kunnioitetaan ja sen ääni saa tulla oikeasti esille, ne otetaan huomioon sen suorittavasti. Ja myös se, että sekä se, että ei käytetä hankalia sanoja, ainakin jos ei ole selvää, että se kokemusasiantuntijakin ymmärtää, mutta muutenkin se kieli, että ei puhuta esimerkiksi, jos tietän, että kokemusasiantuntija on asunut laitoksessa, niin ei puhuta laitosnuorista tai ongelmanuorista, koska sillähän me luvan taas sitä kuvaa, että nuori, joka pitää ottaa meitä kunnollisilta ihmisiltä turvaa, että me ei oltaisi vaarassa. Mäkin nyt lasken itseni jo kunnolliseksi ihmiseksi. Mutta jos me puhutaan nuoresta, jolla on ongelmia, niin puhutaan nuoresta, jota meidän täytyy auttaa, ohjata, tukea, hankkia apua, jos me ei itse pystytä auttaa. Ja siinä on aika... No niin, voitte miettiä, että jos osallistutte keskusteluun, jossa teitä puhutaan, että vitsi, se olisi sussu ämmä. Ja olisiko kiva? Tai en mä tiedä, että kaikki on ehkä sussuja, mutta miettikää, että jos olisitte sussuja. Että näin pitäisi. Niin ja just se tavalla, että koko ajan puhutaan, että poistetaan niitä tapuja ja yritetään poistaa tapuja ja samalla luodaan sillä keskustelulla tavallaan takaisin sitä, niin kuin Niina tuossa yhtään hyvin sanoi, että ongelmanuori tai laitosnuori tai muuta vastaavia, että saata siitä oikeasti kielettä ne pois. Ja kuitenkin me kaikki ollaan ihmisiä, on meidän taustat tai lähtökohdat ihan samaan. Ja tässä on loppuun, näin on meidän Sata-nuorten koostamat kohtaamisen 6 O:ta. Ehkä te olette niitä jo lukeneet. Nämä on tosi hyvä ja kiteyttää tosi paljon. Kerro vielä ehkä taaksen määrin. Siinä on katso ja näe, mutta ei pelkästään sitä, mitä mä olen tehnyt. Kuule oikeasti, mitä mä sanon ja muista seuraavalla kerralla, mitä me on puhuttu. Olisi kiva tuntea, että mun puhuminen vaikuttaa johonkin. Keskity muhun, kun me jutellaan. Älä plaraa papereita tai kato konetta tai vastaile puhelimeen. Kehu, kyllä mä aina jotain hyvääkin olen tehnyt tai onnistunut jossain. Kunnioita mua ja mun läheisiäni, vaikka mun vanhemmilla tai mulla itsellä olisi kaikenlaisia vaikeuksia. On meissä jotain hyvääkin
ja mekin ollaan ihmisiä. Kerro jotain itsestäsi, joka tekee susta ihmisen. Kiitoksia. Kiitos Rudolf, Anni ja Niina. Olisiko vielä heille kokemuksia? Te jaoitte tärkeitä asioita teistä, teidän kokemuksista, joita meidän oli oikeasti hyvä kuulla. Meillä olisi teille toive vielä, että voisitteko te osallistua meidän kanssa niihin ryhmätöihin? Kyllä suunniteltiin päikkäriitä, mutta... Joo, meillä on hyvä lounas ja toivottavasti on hyvää jälkkäriä. Ja tämä on varmasti totta, mitä te sanoitte, että tavallaan pitää olla niin kuin win-win tilanne kaikille, että myös toivottavasti tekin saisitte tästä päivästä jotakin. Että siitä näkökulmasta. Mä en tiedä, onko meillä aikaa, mutta mulla on siis niin kutkuttaisi kysyä yksi kysymys. Onko siellä twiitissä mitään tällä hetkellä? Mä haluaisin kysyä, nyt kun me ollaan esimerkiksi puhuttu systeemisestä mallista, tai ootteko te esimerkiksi ollut tilanteessa, jossa tavallaan teillä on ollut tämmöinen, no me puhutaan ammattikielellä moniammatillisesta tiimistä, eli paljon niitä eri työntekijöitä teidän kanssa sitä, vaikka yhteisessä palaverissa. Niin miltä tuntuu olla tämmöisessä? Oletteko ensinnäkin olleet tämmöisessä, missä on monta eri asiantuntijaa tai monta eri työntekijää? Niin miten te olette kokenut semmoiset palaverit? Mä ainakin muistan, että kun oli monta ihmistä ja sitten vielä kun oli sellainen tilanne, että omat vanhemmat oli vähän eri mieltä keskenään, niin mä en ollut ehkä niiden kanssa ihan samaa mieltä kaikesta. Niin jotenkin semmoinen, että tuli semmoinen tunne, että kaikki on mua vastaan, tai jotenkin, että mun pitää valita se puoli, että kenen puolella on, onko mä äidin tai isän puolella, tai näiden jonkun työntekijän puolella. Kun sen tilanteen pitäisi se olla, että kaikki ihmiset siellä on nuoren puolella ja kohti sitä yhteistä päämäärää menossa. Mä just itse asiassa muistan yhden tuommoisen mun hyvän palverin, niin mä itse sinne kirjoitan, mä olin valmistellut aikaisemmin sinne kirjeen kaikki asiat tavallaan, että mä tiesin tavallaan, että mitä mä haluan itse tuoda esille, mutta mä tiesin sitä, niin kuin, tai nyt mä olin tavallaan, että mä haluan itse antaa niitä perinteitä, mutta kovana teinityttönä, niin kirjoitin valmiiksi kirjeen ja tavallaan luin sen kirjeen, menin siihen palverin ja poistuin saman tien koko palverin tilasta. Että... Siitä on monia vuosia aikaa, mutta hyvin. Joo, mutta se tavallaan kertoo monestakin eri asiasta. Joo, kyllä. Haluatko Rudolf kommentoida? Mä varmaan okei, hyvä. Joo, kiitos. Hei, kiitos teille ja kiitos kun tulitte tänne näin pitkän matkan taakse, mutta meillä päivä jatkuu ja kohta aloitetaan lounas, mutta nyt me oltaisiin vähän niin kuin niissä ryhmätöissä ihan kohta. Katsotaan, jaksattako.